A. Piilotatko sä ne sohvan alle? B. Syöksä ne tosi äkkiä? C. Liimaaksä siihen päälle parsakaalin, ettei sun lapsi halukkaan syödä niitä, koska se ei tykkää parsakaalista? Aika rentoutua ja syödä vähän karkkia. Ei. No ottakaa kaikki saman tien. Ehkä ensi kerralla. Ei moi, se oli Sess Vetsops täällä ja tosiaan tervetuloa uuden videon pariin. Ja tänään me jälleen reagoidaan näihin tosi omituisiin lifehackkeihin, miltä muutakaan kanavalta kuin 5 Minutes Crafts. Tänään me ei katsota niinkään sen normaalia lifehackkeja jokapäiväisiin tilanteisiin, vaan tänään me katsotaan kuinka sniikata ruokaa paikkoihin, johon ei saisi viedä. Esimerkiksi teatterit ja monia muitakin paikkoja. Sen enempää selittelemättä, mennään vaan suoraan näihin lifehackkeihin. Okei. Tuota. Alku on ihan loistava. Ensimmäinen lifehack tälle videolle on, että sä pistät ilmapalloihin kokista, että sä voit salakuljettaa ne ja juoda sit niistä. Mä todella tykkään näiden kaikkien reaktiosta, kaikki on silleen. Kun sä laitat sen pillin noihin sun kokispalloihin, niin eikö siinä käy silleen, että sit se vaan niinku purskahtaa joka paikkaan? Niin mä ainakin luulisin, että siinä kävisi, mut aivan upea lifehack. Käytän tätä aina. Ja niin ne vaan katoaa. Joo, mun ilme olisi ihan sama, jos mun vieruskaveri tekisi tolleen. Mä olisin vaan silleen... Toi oli oikeesti ihan fiksuu. Pitää testata jossain vaiheessa. Mitä? Tää on ehkä typerintä ikinä. Ja sen takia mehän testataan tätä. Ja no niin, mä testaan ensimmäisenä tätä, missä mä laitan herkut tollaseen kantokoppaan. Ja esitetään, että siellä on koira, eikä herkkuja. Tää voisi toimia, jos et sä kato läheltä, mutta oikeesti jos joku tulee kattoo silleen, oi, miten se on koira, se ei niinku liiku mihinkään, se on koko ajan silleen. Mur. Ei se mene läpi. Mut joo, me testataan. Ja mä olin tyytyväinen, koska... Mä saan sitä herkkuja tätä videota varten. Ja nyt meidän pitäisi googlata jostain koira kautta muu eläin. Entäs mä laitan sinne joku ihan muu kuin koira? Joo, mä nyt tässä kannan vaan tätä mun lemmikki haisunääntää. Oh my god. Ihana. Tästä tulee ihan täydellinen. Epäilemättä aivan täydellinen. Tässä kohtaa mä kysyn teitä, mikä on teidän lempikarkki? Kirjoittakaa se kommentteihin. Mun suosikki on katsotaan ne pallot ihkereistä. Parhaita karkkeja ikinä. Hyvin tää menee. Tää yhtään siellä naurata. Tässä on meidän upea koiruus. Kukaan ei huomaa mitään. Anton! Kato! Tässä on mun koira. Sen nimi on Pinkki Söpöläinen. Meneekö läpi? Uskoisitko, että tässä on oikea koira? Se olisi vähän pienempi. Onko se liian iso? Kato, mä hommasin koiran. Mä en tietenkään piilottele teiltä karkkia. Ei, mulla ei oo karkkia. Ei se ole mitään, se on koira. Se on kai. Hei! Siellä on koira! Onks tää joku laite? Täydellinen. Aivan täydellinen. Arvioin tämän herkkujen salakuljetusoperaation. Chihuahua kautta 5. Se oli upeeta. Hä? Ei oo niin tyhmä.
siis älkää käsittekö väärin, toi on todella typerää, mutta on huonompiakin varmasti. Ei. Mä olin aluksi sanomassa sille, että noi ei varmasti ole oikeita donitseja, mutta ne on, mikä tekee tästä vielä kamalempaa. Yksi, kaikki huomaaton, ei epäilystäkään. Ja toinen, tossa menee hiukset ihan donitsiin. Ja sitten se donitsiin menee myös hiuksia. Tää on kaikin puolin aivan kamalaa. Mitä? Wow. Tää tyyppi syö teippiä. Testataan tota. Ainut ongelma on vaan se, että mä en omista tällaisia Fisnet-sukkahousuja, mutta saanpa tekosin ostaa skitläsejä. Meillä on normaalia teippiä ja sitten näitä skitläseitä. Mitkä me sit liivataan näihin sukkahousuihin silleen, että ne näyttää sellaisilta korulta. Meillä ei kaksipuolista teippiä, että siis tämähän on täysin menestys tämä lifehack tällä hetkellä. Eiköhän me pärjätä näillä. Katsotaan mitä tästä tulee. Hyvä, mä olisin varmaan sen karkinkin toki tohon. Se tarttu siihen. Mä saan tohon toisen. Tällä hetkellä meininki on liikennevalo. Voi kun mulla olisi karkkia. Oh my god, sipsejä. Lapsi tulee kotiin ja se tulee varastaa sun sipsit. Mitä sä teet? Mieti äkkiä. A. Piilotatko sä ne sohvan alle? B. Syöks sä ne tosi äkkiä? C. Liimaatko sä siihen päälle parsakaalin, ettei sun lapsi halukaan syödä niitä, koska se ei tykkää parsakaalista? Teillä on 10 sekuntia aikaa miettiä. Vastaus on C, koska miksi ei? Ei, sulla ei voi olla herkkuja. Okei, sukka ja hame. Toi oli oikeesti ihan ok lifehack. Mitä? Toi vaikuttaa ihan hyvältä. Tässä kohtaa haluan ilmoittaa, vaikka mä näissä videoissa pilkkaan aika paljon näitä lifehackeja, kyllä heillä on hyviäkin lifehackeja ja oikeasti minäkin olen oppinut sieltä jotain ihan hyödyllistä. Jotkut niistä on vaan aika hulvattomia. Seuraava hackista olet sukan, sitten jonkun karkin ja hakaneulan. Kiinnität sen sun sukan tähän resorin niin kuin sisäpuolelle. Mun mielestä hakaneulat on aina ollut ehkä pelottavin asia ikinä. No niin, sit mä laitan se tänne. Kukaan ei huomaa mitään. Oh my god. Kukaan ei ihan oikeesti huomaa mitään. Ja siis tämähän on nerokasta. Mun ei tarvitse kantaa laukkua, eikä kukaan huomaa, että mulla on karkkia. Sit mä voin vaan ottaa sen täältä. Tää hame on lifehack 4-5, koska ainut ongelma, minkä mä huomasin tässä on se, että mun hame tipahtaa tältä puolelta koko aika. Se ei pysy. Se näyttää vähän tyhmältä. Mä en voi luopua mun donitseista. Toi partia on tyhmä. Mitähän mä sanoisin tästä tällä kertaa? Eiks nutellapurkit oo aika painavia? Saa oikeesti siis, en tiedä millä sä oot superliimannut sen tonne sun hiuksiin, että se pysyy noin hyvin. Tai sit sulla on vaan tosi paksut hiukset, mut tää jäi mietityttämään mua niin paljon, että meidän on pakko testata. Ei oo vaihtoehtoja. Testaukseen! Viimeiseksi viimeistelemään tää meidän upea luukki on tää kampaus. Ja tää tyyppi on laittanut Nutella-purkin sen hiuksiin. No, kokeilemme peittää pätkiksen. Tai tuplan, jos se mahtuu mun hiuksiin. Mä en tiedä, mitä tässä tulee. Itse asiassa, siis jos mun hiukset riittäis, ja jos tää ei painais niin paljon, niin siis pystyisikö mä peittää tän limsatölkin? Kokeillaan. Näytämme tosi tyylikkäältä. Eihän siis, tää ei tuu pysyä täällä. Tämähän on aivan epätasainen. Mitä? Oh my god.
Siis ei tässä ole mitään toivoa, että tää pysyisi täällä. Mä en tiedä kuinka monta kiloa sun pitäisi sitä hiuslakkaa, että tän saisi pysyä täällä. Tämä on katastrofi. Miksi minä halusin tehdä tämän videon? Suunnitelma B, mikä uskon, että toimii. Noni. Nyt on hieno kampaus. Tää näyttää siis aivan järkyttävältä. Mutta tekee tehtävänsä. Kukaan ei tiedä, että mun hiuksessa on suklaapatukka. Olemme täällä taas ja se oli katastrofi, joten ei palata siihen enää koskaan. Siinä oli tämänkertaiset omituiset lifehackit, mihin me reagoidaan ja testataan. Jos tää on teidän nähden jatkoa tälle, kun me testataan omituisia lifehackeja, niin muistakaahan jättää tykkäys tässä kohtaa ja tilatkaa kanava ja laittakaa muistutukset päälle, niin te ette missaa sitten seuraavaa jaksoa tai muita videoita, koska multa tulee uusi video aina keskiviikkoisin ja sunnuntaisin. Tän videon kuvaaminen oli aika sekasortoista, mutta mulla oli hauskaa, toivottavasti teillä oli hauskaa tätä katsoessa. Ja se olisi ensi videon pariin, joten moikka!